Hold up. Yeah. Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin pitkästä aikaa ja ei oo tullut pitkästä aikaa video, koska mä oon ollut kipeä ja sitten toinen syy on se, että mulla on ollut kokeita, niin olisi pitänyt harjoitella, että pääsis kunnian läpi niistä, niin siksi on ollut 4 päivän tauko, mutta ei mitään. Nyt mä teen tästä teille uuden videon tässä näin, ettei tuu kuollut tästä kanavasta, ja nyt olisi videon aiheena Common haaste. Eli tässä olisi toi mun Common dekki. Katsotaan miten tällä pärjätään. Mä en tuu todennäköisesti täällä hyvin pärjäilemään, mutta katsotaan. Kokeillaan meidän onnea sitten. Katsotaan miten pärjätään. Laitetaan ainakin me Royal Giantti tonne liikenteeseen. Okei. Giantti vastaa Giantti. Jos me laitettais tonne. Laitetaan ehkä Elite Barbarit olisi järkeviin tohon laittaa. Okei. En viitti tohon tuhlata arvea. Tai ehkä olisi pitänyt tuhlata. No se oli myöstä jo. Saa valitettavasti yhden hitin. Mutta ei meitä haittaa. Me ollaan joholla tällä hetkellä. Laitetaan mut nää minionit tonne noin, ettei saa yhtään lämää meidän torriin. Laitetaan meidän Royal Giantti tonne noin. Okei, nyt ainakin se arve laitetaan. Okei, se lähti myöhään. Pitää nopeammin sitten reagoida tohon. Mutta ainakin tällä hetkellä näyttää siltä, että me oltaisiin voittamassa tää matsi. Mutta ei vielä riemuita aikaisin. Laitetaan Fire Spirit tonne noin. Okei, tässä on todennäköisesti taas yhden hitin saa. Wow. Laitetaan me peukku sille. Laitetaan Royal Giantti. Bomberi. Okei, Spark vastaan. Nyt on sellaista viihdettä. Harmi kun ei chappia tässä käytössä. Olisi muuta hyvä. Okei, kyllä mä saatiin toi alas ja toi muutenkin toi torni olisi yhdellä arravilla down. Laitamme toi Fire Spirit noin. Ei saa ainakaan meidän torni alas, vai saako? Ainakin epätodennäköistä, mutta voitettiin. Ainakin hyvä näyttää tähän mennessä. Voitettiin tää matsi ainakin, niin lähdetään vielä toiseen matsiin, koska voitettiin tää matsi, niin nyt on 9 levelinen vastassa. Laitetaan me Elite Barbarit tänne. Toivottavasti mitään Skeleton Army. Ainakin me saatiin tuohon tornille aika paljon lämää. Aina joka kortti olisi hyvä counter tää bomberi. Laitetaan me minion horde tonne noin. Okei, saa valitettavasti paljon lämää ton torniin, mutta me ollaan silti voitolla tässä. Hieman voitolla tuossa lämässä. Mitä mä selitän? Royal Giantti.
Näytetään tälle monolle, mistä kana pissee. Sinne meni se prinssi ja sitten voitais laittaa toi bomberi just hyvä. Saadaan noin Eltebarbarit. Ja aika lähelläkin on toi torni, että se olisi alhaalla. Nyt kertaa elikseeri, että saatais seuraavaksi hyvä hyökkäys päällä ja... Okei, toi otti tolla. Ehkä järkevin tapa laittaa on toi. Okei, meidän torni olla tos noin. Niin tonkin torni. Niin ei meitä haittaa. Okei, nyt tuli tupla elikseerit. Äkki Spear Goblin. No niin, myöhään tuli Spear Goblin ja se kostautui meille. Mut ei voi meitä, laitamme ainakin Royal Giantti. Saadaan ainakin torni. Lämä ei jäädä voitolle siitä. Laitamme Royal Giantti tänne näin. Ehkä voidaan voittaa tää. Oho, meni väärään paikkaan noin. Laitetaan äkkiä Elitebarbarit. Ja se taisi olla siinä. Yes, 2 voittoa. Good game, well played. Ihan hyvältä näyttää tää dekki. Ja katsotaan minkälainen vastus oli meillä vastassa. Mutta noi. Ei tänne. No, ihan suhkot sellainen huono, että näin, mutta tällainen dekki ainakin oli mun vastassa, mut joo. Lopetetaan tää video tähän nytten, eli kiitos kun katsot mun videon. Muista tykätä videosta, tilaa mun kanavaa ja painankaa sitä peukkuu ja noin, mulla on ihan pias 1000 tilaa ja ihan huikeeta. Mut joo, et jäädä turhaan selittelemään. Morjens.